No niin, tervetuloa Röllin ulosajoreitin tämmönen lyhyt selostus. Tosiaan viitat on nyt paikallaan ja ne on merkattu tuonne edessä, ne näkyykin. Kuten näkyy, niin lähellä mennään rantaa. Oikeapuolista rantaa. Edessä näkyy tuo pieni kivi tuossa, mikä on tämmöinen tärkeä maamerkki, ja sen edessä on tässä Röllin päin mennessä on pieni kivi, mitä on hyvä pitää riittävä turvallinen etäisyys. Veneen leveys riittää kyllä. No niin, tässä edelleen näkyy, että lähellä mennään ja tästä mennään viittojen välistä. Tässä on semmoinen 3 metriä, 3,2 metriä vettä. Riippuu veden korkeudesta. Tietenkin jokainen menee omalla vastuulla. Edessä näkyy tuo keppi tuo kallion päällä ja se on hyvä suuntimanmerkki, kun lähestytään Rölliin sitten sieltä Hangonväylän suunnasta. Ja on hyvä neuvo ottaa sitten se reitti tuolta, pysyt täällä oikealla puolella ja sitten tietysti sisälle ajaessa Rölliin päin, niin mahdollisimman paljon lähellä tätä vasenta rantaa. Kuten näkyy, matalaa on tässä näin, mutta tässä kohtaa vettä sitten jo 4 metriä. Että tervetuloa! Kuten sanottu, niin jokainen tulee omalla vastuulla, mutta nyt on merkitty ja ainahan tuuli voi niitä siirtää sitten myrskyn noita merkkejä, että varovaisuutta noudattaen. Tervetuloa kaikille, hyvää kesää!